Akalta ja Egor, morjesta. Katsotaan vähän tän Audi A5 kuntoa. Se menee nyt huutoon. Keulasta siisti, ei mitään sen suurempia jälkiä. Vanteissa jonkun verran kantterin jälkeen, Nokian kitkarenkaat. Siinä on oikea etukylki siisti, oikea takakylki siisti. Siinä on jonkun verran vanteissa jälkeen. Takalokarissa vähän ruosteen alkuun ja vähän jotain korjattua ruostetta. Takapuskurissa ei mitään sen suurempaa, takakontti ehjä. Tässä on kesävanteet, hyvillä kesärenkailla, hattuhyllyt, kaikki paikoillaan. Vasen kaari, jonkun verran ruosteen alkuun, vanteessa jonkun verran jälkeen ja myöskin hakkapelitän kitkat. Tossa on tollanen ihan pikku lommo. Tossa on alhaalla tollaista pientä ruosteen alkua. Kylki on muuten siisti ja ehjä, mutta sitten tässä edessä jonkun verran tuollaista jälkeä ja vanteessa samanlaista jälkeä. Katto ehjä, kaikki lasit ehjiä, konepelti ja sitten tuulilasissa tollanen vähän isompi kivenisku. Sisustoltaan siisti, ei mitään negatiivista sanottavaa, multimedia toimii. Mutta laitetaan vielä auto käyntiin, niin kuulee noin moottorin viat. Eli täällä päin kaikki toimii niin kuin kuuluu. Vikavaloista tulee välillä start-stop vikavalo ja sitten olisiko ollut ESC vikavalo, mutta kun vaan moottoria, niin